Moi, tässä on Johanna. Tässä oli nyt Jyväskylässä ihan vähän aikaa sitten, oli lauantai-iltana oli tällainen Johanna ja Julia Tukianen Dos Sisters -keikka ravintola Birrassa, joka oli ihan loppuun myyty niin pahasti, että useat kymmenet ihmiset ei päässeet ravintolaan ollenkaan sisään. Ja sitten sieltä ajattiin taksilla saman tien keikan jälkeen niin heti Helsinki-Vantaan lentokentälle, josta mä jatkoin yksin matkaa. Ja nyt ollaan 24 tuntia matkustettu, että raskaat lennot on takana. Ja nyt ollaan sellaisessa paikassa, että tänne pääsee vaan semmoisella pienellä yksityislentokoneella, noin 20 paikkaisella pikkukoneella. Ja eksotiikkaa riittää, mutta pidetään salassa paikkaa, ette tiedä vielä missä mä oon. Mä tulin tänne häämatkalle ja olen täällä yksin satunnaista syystä, koska hain avioeroa Artosta ja en ole hakenut sitä eroa enää pois. Niin sen takia mä päädyin häämatkalle yksin. Ja tänään esitellään teille Seiskan katsojille niin tästä meidän upeasta luksuspaikasta ihan vaan hyvin pieni osa. Koska huomenna, muistakaa katsoa huomenna, me jatkamme tätä sarjaa sillä tavalla, että aletaan esittelemään kunnolla tätä paikkaa, että minä mä itse asiassa olen tullut. Et huomenna esitellään enemmän, tänään vaan yksi paikka täältä. Mutta trooppinen ilmasto, rantaan on noin 100 metriä ja glamouria riittää. Et se on, tää on niinku, tää on sellainen paikka, että tää sitä on. Sitten mä haluaisin lähettää terveisiä mun miehelle Artolle. Arto, minkä ihmeen takia sä mokasit koko tän jutun oikeesti? Mulla on tässä tää Seiska, jossa on meidän hääjuttu. Meillä oli niin oikeesti, meillä oli hirveän kauniit ja upeat talvihäät Lapissa ja muutenkin kaikki meni hirveän hyvin. Niin minkä takia piti mokata? Mä oon nyt täällä häämatkalla upeassa kohteessa, niin upeassa, että sä et ikinä vois uskoa. Ja täällä löytyy ihan kaikkea. Jääkaappi on täynnä champagnea, olutta, niin paljon kuin sä olisit vaan jaksanut juoda. Sitten on entrecô ja tenderloin pihvit grillissä, uima-altaat, jacuzzit, ranta 100 metrin päässä, plus kaiken lisäksi kaunis nainen, joka on edelleen sun vaimo niin kauan aikaa, kun puolen vuoden päästä se ero astuu voimaan. No niin, moikka moi! Tää on nyt ensimmäinen päivä mun häämatkalla ja täällä on turkoosia vettä, turkoosi upea meri taustalla, kuten näette. Ja sitten tässä oikealla on yksityiset tenniskentät ja täällä on semmoinen plus 30 astetta ja tuossa nukuttiin, mä nukuin tuossa 10 tuntia viime yönä ja matkalaukku on edelleen kateissa. Että se on ihan nyt tonne jonnekin matkalle, että onneksi mä saan Seiskalta bikinit käyttöön, että muita vaatteita tässä ei nyt tällä hetkellä hirveästi vielä ole. Ja mä olen kyllä matkustellut ympäri maailmaa, on käyty Miamit ja Taimaat ja Dubait, Malediivit, mutta tällaista paikkaa en ole vielä ikinä elässäni nähnyt. Tää on ihan täyttä glamouria. Ja nyt mennään katsomaan paikkaa, jossa minä majailen, yksityinen villa, joka oli varattu minua ja Artoa varten meidän häämatkalle. Ja Arto nyt tässä munasi, niin kuin kaikki tietää, niin mä tulin nyt sitten tänne yksin. Itse asiassa itse sen päätin, että en halua Artoa mukaan, että minulta sitä kysyttiin. Ja päätin, että tulen yksin. Ja täällä on linnut laulaa ja trooppinen ilma. Ja tää tosiaan tää matka on kyllä sanotaan, että on tullut täysin tarpeeseen. Että viimeisestä ulkomaanmatkasta mulla on kyllä ihan tarpeeksi aikaa. Et nyt on enemmän viime aikoina tullut Lapissa ja Tukholmassa vaan matkusteltu. Että tää on niinku sen verran ollut stressiä tuossa viime aikoina. Että häästressit ja muut ja sen jälkeen niin aika rankkaa kanssa. Täällä on ihan järjettömän paljon kukkia joka paikassa. Mä rakastan kukkia. Täällä on joka paikassa tämmöiset mielettömät kukka-asetukset ja raha haisee. Mä haistan sen aina pitkälle. Ja nyt tullaan sitten tälle yksityiselle villalle. Yksityinen tämmönen suuri kartano. Tää on sellaista, sä otat suuren maailman meininkiä. Ja nyt mennään sitten katsomaan tätä mun yksityistä villaa.
jalat meinaa palaa täällä, kun tosiaan se matkalaukku on kateessa ja sandaaleja. Mulla on siellä 15 paria kenkiä, niin kuin Johanna tyylin kuuluu. No niin, onko ketään kotona? Käydään katsomassa, mitä täällä tapahtuu. Eli tässä on nyt sitten ensimmäinen makuuhuone. Ensimmäinen tämmöinen meidän. Täällä löytyy 5 makuuhuonetta tästä paikasta, että Artolle ja mulle olisi riittänyt. Me oltaisiin voitu joka yö vaihtaa makuuhuonetta ja villaa ja rakastella eri villoissa ympäriinsä. Että olisi ollut täydellinen hääloma kohde kyllä meille molemmille. Mutta sitten tässä nyt näette, mitä tarkoittaa yksityinen luksusvilla. Elikkä oikeastaan niin ei tarvitse kauheasti sanoa yhtään mitään, eikä niin kuin, että kaikki kyllä näkee, mistä on kyse. Että tässä on heitty vähän aurinko ottaa, ei olekaan kauheasti vielä. Että mä en näitä kertoimia kauheasti tarvitse. Mulla on kuitenkin pohjaväri sen verran hyvä. Ja sitten on tämmönen lounge-tyylinen. Näitä mä tykkään näistä. Tää on jenkkityyliä Miamissa, joka paikassa on tällaisia. Sitten tuolta näkyy tuolla oikealla tuo Konalan studio toi. Selvästi siellä oikealla se Konalan, mitä mä luin, että 7 päivän lehden siellä nettisivuilla oli kommentoitu, että Konalan studioilla on tää kuvattu. Niin. Sitten jatketaan tästä matkaa. No, tässä on sitten kans tällainen ihana viihtyisä tila, missä voitu viettää romanttisia iltoja. Niin Pasilan studio on sitten 7 Pasilan studio on tässä. Ja jatketaan tästä matkaa. No tässä on sitten tällainen panoraama, että no voisin sanoa, että tänä aamulla kun mä heräsin, mä olin unissana, tulin tähän, mä katsoin, että olis mä tullut paratiisiin. Siis ihan täys paratiisi. Aivan järjettömän upea. Vielä tämän panoraama. Ja sit mennään kurkistamaan mun makuuhuoneeseen tai yhteen näistä. Mä otin nyt tämän isoimman, mitä löytyy. Elikkä täällä on sitten tällainen jenkkityylinen pylvässänky. Tää on tää, mitä mä rakastan. Tähän saa sitten tämmöset verhot hyttysiä ja muita varten, jos haluaa. Että näitä amerikkasänkyjä, amerikkalaistyylisiä sänkyjä. Täällä on sängyn päällä The Queen is Sleeping, mitä mä käytän nukkuessa. Siinä on 7 hääjuttuja. Mies, joka menetti nyt aika paljon. Voi, Arto, mitä menit tekemään. Eli tosiaan näitä makuuhuoneet on niin kuin, että joka yö me oltaisiin voitu vaihtaa huone. Täällä on paikkoja, missä rakastella ympäri ämpäri. Sitten tässä on mun kylpyhuone. Eli vaatteet ei ehtinyt vielä tulee, kun ainoastaan nämä tämmöiset alusvaatteet ynnä muut, mitä mulla oli tuolla sattuilla käsimatkatavaroissa, mutta mun matkalaukku edelleen kateissa. Että tää nyt löytyy sitten, onneksi mulla oli meikit mukana käsimatkatavaroissa. Et sen verran oli vähän noita nesteitä kuitenkin, että ne sai kulettaa. Sitten oli koruja jonkun verran, mutta nekin on itse asiassa siellä matkalaukussa suurin osa. Et mulla on isot varastot vaatteita. Ja täältä löytyy, siellä on se suihkutilat ja joo, tää on upea sanalla sanottuna. Tässä on sitten, joo niin, pelipöytä ja siinä on läppäreitä ja tolleen voi käyttää. Sitten tästä löytyy joo, biljardi, näin, mä en kyllä hirveän hyvin osaa tätä pelata. No, yritetään, no, käsi tärisee, no. Joo, noin. Sitten täältä löytyy keittiö. Upea keittiö. Ja jääkaappi on taas jenkkityylinen jääkaappi. Mä tunnistan nämä jääkaappit. Mä oon matkustanut niin paljon. Tuo jääkaappi on rikkaiden jääkaappi. Sitten tästä näin. Tässä on kiva grillata. Täällä on grillitilat. Mielettömät illallismahdollisuudet, ei tarvitse aina mennä ravintolaan. Me oltaisiin voitu täällä näin niin kuin viettää romanttisia kahdenkeskisiä kynttiläillallisia Arton kanssa. Ja
täällä nyt sitten, tää on kiva tää valkoinen väri ja tämmönen niinku tällainen tyylikkyys. Sitten tästä näin, niin aloista Gatorade-juoma, niin tämä opin juomaan tätä Miamissa, että kaikki jenkkiläiset juo Gatoradea silloin, kun tää paljon aurinkoa. Ja eiköhän päätä tähän näin, että Seiskan Konalan studioille. Nyt ollaan tultu tänne satama-alueelle ja katsomaan jahteja ja shoppailemaan. Mun lempimerkit on Dior, Vuitton, Gucci. Mä oon kuullut, että ihmiset on ollut kauhean kiinnostuneet siitä, että missä Nassu mun koira on. No, mä oon tehnyt tällaisen käsilaukun, jossa on mun koira, Nassu. Nassulle erikseen valmistettu koiralaukku plus, että mulla on Nassusta myös oma koru, joka on tehty Swarovskin kristalleista. Ja jos joku väittää, että mä en hoida Nassua tai hoidan Nassua huonosti, niin mä en halua sanoa ruman sanaa, itse asiassa en sano, koska varmaan Seiska sensuroi sen. Mutta Nassu on tällä hetkellä erittäin hyvässä hoidossa mun managerin luona Keski-Suomessa. Nassu on hiihtolomalla ja stressilomalla niin kuin minäkin. Erään miehen takia, joka aiheutti sekä mulle että mun koiralle erittäin paljon mielipahaa. Ja nyt me ollaan täällä sellaisella luksusalueella, että tällaista oon mä nähnyt, mä sanon, että tällaista en nähty, on nähty, joo. Mut siis tässä nyt on sitten, tulee isällä jahti vastaan, että sanotaan näin, että artsi kuulota, et sä ois ikinä sopinutkaan tähän paikkaan. Et sä ois ikinä sopinut tähän paikkaan. Arto on vaatimaton mies, Arto ei tajua varmaan edes, mikä tässä on kyseessä tässä taustalla. Mut on seuraava semmonen, että kattokaa vaan, niin mä isken tommosen tän jahdin omistajan, tai siis tällaisen omistajan mä vielä jossain vaiheessa pokaan. No niin, tämän viikon Seiska paljastaa, missä olen, ja nyt voin kuulemma sen kertoa. Mä oon Saint Bartsin saarilla. Saint Barthélemy Ranskan Antilleihin kuuluu. Tää on yksi maailman kalleimpia ja tunnetuimpia luksushuokan kohteita, mitä on olemassa. Kaikki maailman tähdet käy täällä lomalla. Courtney Cox muun muassa viime viikolla bongattiin täältä. Täällä on ollut Demi Moore, Ashton Kutcher, Lindsay Lohan, Jack Nicholson. Menkää googlettakaa, niin tiedätte, mistä mä puhun. Järjettömiä jahteja ympärillä, aivan mieletön meininki. Tässä on mun taustalla nyt menossa tällainen regattatilaisuus. Ja täällähän on sitten paljon näitä, vilisee näitä parrakuudia ympärillä niin paljon, että parrakuudista ei oo mitään puutetta. Ja tämä ei oo mikään pieni lammikko tosiaan, vaan täällä ei oo ruutanoita. Täällä on jotain muuta. Joo, tossa jo yksi mies mulle flirttaileekin tuossa selän takana. Hei, kuulitteko sitä tonne? Hän sanoi mulle, että hän rakastaa mua. Nyt näette, jos ette usko. I know just to say shoot them. Nice cross. Hei! Sanoa, että haloo. Oikeasti juttu on se, että mä muutan ulkomaille. Järjettömiä miehiä. Nyt mä innostun. Ihana. Yeah. Nyt mä lähden tänne parakuudien sekaan iskeä. Sisko, Julia. Mä kuulin, että sä olit TV-haastattelussa Suomessa ja mä katsoin sen tänään netistä. Ja se oli aivan loistava, tosi upea.
TV-haastattelu. Mä oon tosi ylpeä susta. Ja musta on tosi hienoa, että sä myönsit ihan suoraan sen koko Suomen kansan edessä, että olet alkoholisti. Alkoholismi on erittäin iso ongelma, varsinkin Suomessa, moninaisista syistä. Suomalaiset käyttää erittäin paljon alkoholia. Jotkut on suurkuluttajia ja toiset on sitten pahasti alkoholisoituneita. Tietysti siinä on eroja, että millä tasolla se alkoholismi menee. Ja että jos puhutaan mun alkoholikäytöstä, niin olen itsekin alkoholisti. Että, sanotaan näin tästä alkoholismista, että se alkoi pikkuhiljaa. Että ensin se oli semmoista tissuttelua, että otettiin vähän viiniä ruoan kanssa iltaisin mun ex-miehen kanssa ja sitten se paheni siitä. Ja sitten olin show-alalla töissä tanssijana ja siihen työn kuvaan kuului alkoholin juominen, myyminen ja juominen. Ja sitä kauttahan se alkoholismi mun mielestä niin alkoi. Mutta sitten mistä tuli se pahin romahdus, mistä tuli se niin romahdusten romahdus, milloin mä aloin käyttää niin lääkkeitä, näitä masennuslääkkeitä, mitkä mä oon nyt kyllä lopettanut noin vajaa vuosi sitten, niin tuli näistä parisuhdeongelmista ja avoeroista ja eroista ja omista möhläyksistäni myös. Että ensimmäinen suhde, tämä pitkä suhde, joka mulla oli, joka kesti vajaa 10 vuotta, niin mä oon se, joka mukas paljon enemmän kuin toinen osapuoli. Mutta jos nyt sanotaan itsestäni, niin mä oon onneksi oppinut niistä virheistä, mitä mä niissä edellisissä suhteissa tein. Et se on tärkeää, että me kaikki ihmiset tehdään virheitä elämässä, mutta kaikkein tärkeintä olisi se, että niistä oppii niistä virheistä sillä tavalla, että samoja virheitä ei tee enää uudestaan. Et sanotaan, että esimerkiksi pettäminen, niin petin esimerkiksi sitä mun ensimmäistä miestä. Ja olen oppinut sen, että jos toista ihmistä rakastaa ja on suhteessa, niin silloin ei rakastella muiden ihmisten kanssa. Mun tilannehan nyt on se, että mä en ole niinku varsinaisesti edes yrittänyt hakea niinku mitään hoitoa. Nyt mä sanon alkoholismista vielä sen verran, että siinä on erilaisia tasoja siinä alkoholismissa. Että on olemassa semmosia ihan täysin spurkuja, dekoja, jotka ei ole koko elämä mennyt, niinku räjähtänyt ihan käsiä eikä oikeastaan enää mitään toivoa, tai aina toivoa olemassa elämässä. Mutta sitten on tällaista alkoholisuurkulutusta, mitä mä teen. Alkoholisuurkulutus, no tää on tosi kova suurkulutus mun mielestä, se, että mä juon joka ilta melkein. Mulla on välillä sellaisia niin kuin monen viikon putkia niin kuin välissä, että mä voin olla raittiina, sanotaan, että 2-3 viikkoa, parhaimmillaan kuukausi, että mä oon ihan kokonaan raittiina, mutta sitten mä alan taas juomaan. Ja mulla on ollut se alkoholin kanssa sellainen systeemi, että mä en ole edes yrittänytkään sitä lopettaa, koska mä niin kuin olen lääkinnyt, varsinkin sata punaviini on aika hyvä siihen, että mikä alkoholimainostus, mutta siis semmoiseen ahdistukseen, niin kuin sisäiseen ahdistukseen. Ja meillä on Julian kanssa, mun siskon kanssa, mulla on hirveän samanlaisia, mulla on ihan älyttömän samanlaisia ihmisiä. Ja me ollaan molemmat hirveän herkkiä ja me ollaan molemmat niin kuin tunneihmisiä. Ja sanotaan, tällaiset niin kuin taiteilijasielut, niin kuin me ollaan molemmat, niin sairastuu paljon helpommin kaikkiin tämmöisiin riippuvuuksiin. Sanotaan, että alkoholismi on yksi niistä, sitten on olemassa seksiriippuvuus, läheisriippuvuus, pelihimo. Näitä addiktioita ihmisille voi kehittyä ihan mitä vaan. Mutta sellaiset ihmiset, jotka on tietyllä tavalla taiteilijoita tai herkkiä, niin ne helpommin sairastuu tällaisiin sairauksiin, nämä ainakin kuullut, mitä mä oon jutellut näiden ammatti-ihmisten kanssa tästä asiasta, että en ole silleen ammattilainen. Ja sitten mua arvosteltu siitä mediassa ja mitä netissä ja muuta, mitä mä tietysti ihmettelin siitäkin itsestäni, jos ajatellaan ulkopuolisena, että kun mä olen uskovainen, olen tullut uskoon ja olen uskossa, ja mä tuun uskovaisesta perheestä, niin tietysti ihmiset ajattelee, että mikä tää homman nimi on, että mä sit juon niin paljon.
tai pukeudun rohkeisiin vaatteisiin tai muuta ynnä muuta, mutta se alkoholismi, niin se on sellainen juttu, että ihminen voi olla vaikka kuinka syvässä uskossa ja silti ratkea ryppäämään ja tekee virheitä. Tuttava piirissä, ystäväpiirissä on paljon alkoholista, niin mikä se oikeastaan niin kuin ainoa keino ja ratkaisu on se, että ihan täys absoluutismi. Että ei mitään, ei pisaraakaan alkoholia, niin silleen, ja sitä pitää vetää sitten niin kuin, ei mitään pari viikkoa, vaan sitten se pitää niin kuin pysyä siinä, että mä ehdotin Juulialle itse, mä ehdotin noita antabuskapseleita niin kuin käsivarteen, koska antabuskapselit, jos ne on vaan pillereitä, että sä syöt, niin siinähän helposti sä retkahtaa, että jättää ne pillerit syömättä, mutta kun on kädessä ne kapselit, niin ei. Mä oon kuullut, että on ollut se niin ihmisiä, joilla on niin kova viinahimo, että on puukalla vetänyt ne antamuskapselit käsivarrasta pois. No niin, Johanna Tukienen, sä oot nyt täällä Karibialla. Miltä se tuntuu, että Arto on yksin häämatkalla? Kuka Arto? Huis Arto. siis varmaan Arto ansaitsi häämatkan niin kuin minäkin, mutta ei tällaisen paikkaan, missä mä oon tällä hetkellä. Että jos mä olisin saanut valita häämatkaan Artolle, niin mä olisin laittanut sen Ebola-alueelle suora lento ilman paluuta. Siinä olisi ollut Arto häämatka, jos mä olisin saanut päättää. Mitä varten? Koska se mies on ihan no mikä niinku, mitä sä niinku tarkoitat sillä, että päästä. Siis on monenlaisia. On Suomessa jäälyttöön paljon Arton yksi. Onko? On ehdottomasti. Se on patologinen valehtelija. Mä tunnistan kaikki psykologiset. Tiedätkö sä mitä, rakas? Meillä on käsittelemättömiä asioita. Mä just sanon, että Arto olisi pitänyt viedä Ebola-saarelle. Tiedätkö sä mitä? Mä oon täällä.